We changed the car setup quite significantly in the morning, and since that I started to increase the confidence level with the car, and I was very happy with the last stage of the day, Sisteron. It was a nice stage, and I got a good confidence with the car. So the time's been improving. So now it's more relaxed feeling to go for the last day of the Monte Carlo rally, but it's not going to be easy with a lot of snow. I believe it's coming. Guten Morgen. Da weißt du nicht weit weg. Surprise. Aber du musst ja nur schwenken. Leg es ja an. Päivä on ollut kyllä hyvä, että aamulla tehtiin aika isoja muutoksia autoon ja pehmennettiin paljon ja se on toiminut ja nyt me ollaan saamaan itseluottamusta siihen ja se on tuntunut hyvältä ja siinä mielessä se rentoutuu koko ajaminen, että nyt sitten vielä yksi päivä jäljellä ja pystyy lähteä vähän rennommin, mutta olosuhteet ei tietysti tule olemaan helpot, että näyttää siltä, että tulee aika paljon olemaan lunta ja jäätä siellä viimeisenkin päivän.